siis ihan mieletöntä, että tuollaista järjestetään henkilökunta pidetään huolta, että joka päivä asukkailla on jotain makeata tekemistä, jotain hienoja elämyksiä. Iso osa asukkaistahan ei tule muistamaan kohta ollenkaan tätä esitystä. Kuitenkin heidän päivänsä on täynnä elämää ja upeita elämyksiä yksi toisen jälkeen. Täällä pidetään huolta siitä, että heillä on koko ajan hyvä olla ja että he ovat mukana elämässä. Ja kartoitetaan meidän asukkaiden haluja ja mieltymyksiä ja sen mukaan pyritään sitten suunnittelemaan toimintaa. Ei tehdä mitään, että meistä suuntaan niin Joo. Missä teidän me kierretään tuolta yleensä puusta. Mä en tiedä mitä te olette, mutta mä monesti kierrän. Minkä ikäinen sä Paula oot? Sen ohitetaan näin. Kisa. Meillä on kisa täällä. Me mennään kovaa. Meillä on tällainen luotijuna. Ei tommonen itäuleutuu mitään, kun ei itäksi menevät, kävelevät joudun ja ampuja. Just niin. Mennään molemmat leikille. Ihan mahtavaa. Muistisairaille vanhuksille Kuka puree mua? ilo voi olla ohikiitos. Kuule sinä valkoinen paholainen. Joo. Me ollaan nyt täällä puistossa. Oliko kiva ajaa kilpaa? Äsken kun ajettiin kilpaa, kun mentiin kovaa. Okei. Mutta sulle ainakin äsken oli tosi hauska. Me ohitettiin kaikki muut hitaat. Ei täytyykin. Ei muuta mitään. Tuossa on talo, joo. 150 koko aika. 150 koko ajan. Me ollaan nopein joukko, eiks niin? Joo, nopein joukko täällä. Täällä on paljon. Se on jää. Niin on jääkin. Voi hyvä. Siinä on vaikka vähän sun vaatteita. Mulla on pareet. Nyt vähän lämpenee jo käden. Kiitos, oli hauskaa kisata muiden kanssa. Joo, niin. Kävelee voi. Oli. Nautitankin. Kuka syö mun varpaita? Ei saa syödä varpaita.